Katsotaan, onko seuraava tiluttaja yhtä hyvä. Seuraava tiluttaja. Hän tulee suoraan Espanjasta. Hän on tullut siis Malagasta tätä kilpailua varten tänne. Miettikää. Hän on 35-vuotias Toni Pulkkinen, kepasa. Ole hyvä. Toni, hei. Sä tulit tosiaan oikeesti Malagasta tätä varten tänne. Juuri näin, juuri näin. Milloin lähdet sä huomioon mulla takas jo? Vasta sunnuntaina. No niin, okei, sulla on aikaa sitähän karonkkaa tässä samalla. Hienoa kuulla. Kerro sellainen juttu tämän tilutuksen ohella, niin sä olit yksi niistä, joka oli juhlaviikoilla siinä 100 Guitars from Hell-projektissa, eli soittamassa siellä. Minkälaista se oli? Se oli siistiä. Siis oli se aikamoinen spektaakkeli kyllä, että ei varmasti ikinä tule enää 100 kitaristin kanssa soitettua. Että. Minkälainen ääni kuuluu 100 kitaristin yhtä aikaa? Kova. Okei, uskon. Ja nyt tuomariston kommentit. Jone. Tämähän meni suorastaan vanhan liiton puolelle. Että tässä oli, jos perinteisesti tilutus aina ymmärretään, että se on tämmöinen spandex isotukka sukupolven kehittämä tapa brassailla sitten kanssa soittajille, niin nyt oltiin enemmän tuolla Johnny Winter-maailmassa ja mun mielestä tämä oli erinomaisen hienosti vielä ankkuroitu siihen rock'n'roll-osastolle, vaikka totta Mooses karkasitkin sitten loppua kohden lähemmäs nykypäivää. Mutta osoitus vaan siitä, että kitarasankaruutta oli jo ennen kuin miesten permanentit keksittiin. Loistavuutta. Joo, siis sulla oli erilainen lähestymistapa tähän kuin mitä tähän asti kolmella muulla. Elikkä siis oli hillitty, ei ollut säröä siellä täysillä. Mä mietin, että okei, toi on ihan rohkea tapa aloittaa. Ja sit sä kasvatit sitä. Ja sit siellä tuli sitä nopeita pikkousta, mikä on helvetin hienoa. Ja se meni muuten aika hyvin. Oli synkassa niin kuin molemmat kädet. Niin siitä sä jatkoit sitä sille vähän hitaammalla ja melodisemmalla tavalla, ja sä olit mun mielestä miettinyt jotenkin, en tiedä pitääkö paikkansa, mutta vaikutti siltä, että sä olit miettinyt, okei. Okay. Ei pitänyt paikkansa. Ei pitänyt paikkansa. No, mutta vielä parempi, että jos improvisointi on tota tasoa, niin ei muuta kuin hands down, hienoa. Kiitos. Todella hands down, annetaan Malagan miehelle iso tapa.